Ja sitten sä oot menossa kuvauksiin, et koekuvauksiin vai kuvauksiin Helsinkiin. Are you listening? Damn. Ja nyt sä et saa tietysti kertoa, että mitä sieltä kuvataan, mutta voitko sanoa sen, että minkä tapainen kuvaaminen on? No siis joo, puhutaan suomalaisesta TV-sarjasta, joka on menestynyt todella hyvin. Ei Joo. ole Salatut elämät, en ole siihen menossa, Joo. mutta ja siis enkä väitä, etteikö se olisi menestynyt hyvin, ei mitään siitä, Joo, mutta mä joo. tarkoitan vaan, että ei ole sitä, koska mut voitaisiin helposti yhdistää siihen, että on toinen sarja Joo. kyseessä ja replikoiva rooli, pari kohtausta ja No niin. muuta. Mä en oikeastaan voi sanoa. Okei. Okay. Ja se, että käytännössä Et. tarkoittaa sitä, että kun se tässä lähiaikoina kuvataan, niin se on joskus ensi kesänä tai ensi syksynä sitten varmaan tulilla, todennäköisesti Joo, näin. ja tämä on pakko kyllä silleen sanoa, että tossakin mä pääsen työskentelemään niin kokeneiden näyttelijöiden kanssa, niin se, että miten tässä on niin kuin 2-3 vuodessa saanut itsensä tähän tilaan, että on nyt kertynyt sitä kokemusta ihan oikeasti ja nyt pääsee eri tuotantoon Joo, joo. tuottamaan, niin se, että miten itse rakkaasti voisin mukaan sanoa, että olen itse onnistunut raivaamaan tieni tähän pisteeseen. Kyllä.